Teetkö muuten edes jouluaattoa enää kuukausi? Kaikki lahjat olisi vielä hankkimat. Hei! Ei hätää, mulla on hyvä idea. Miten jos hankitaan yhdessä lastensairaudelle lapsille joululahja? Siis toihan kuulostaisi kyllä hyvälle, mutta miten meidän pitäisi niinku toimia? Lahja voi tuoda 10.12. meidän matsiin. Muista, että lahja pitää olla itse tehty, ostettu ja käyttämätön. Erityisesti lahjakortit on erittäin pidettyjä lahjoja. Joo, ihan mahtavaa, että yksi meidän pääyhteistyökumppaneista mahdollistaa tän. Eikö tohon matsiin pääse omistaja-asiakkaana 2 yhden hinnalla? Just näin. Ja tääkin etu tuttuun tapaan lunastettavissa Open Mobiilista. Nähdään hallilla. Ja tehdään yhdessä hyvää pienten potilaiden hyväksi.